Tällä videolla kerron yhdestä epäonnisesta Rukajärven alueen partiomatkasta. Se tehtiin Ontajärveltä Vakjärvelle lokakuussa 1943. Partiomatkan toteutti 14. divisioonan jääkärijoukkue. Kahta viikkoa ennen tätä kohtalokasta partiomatkaa vänrikki Toivo Korhosen sissipartio kävi samalla alueella. Korhosen partiota jäljitti menomatkalla lähes komppanian suuruinen venäläisosasto. Partion saavuttua Suminjärvelle syntyi taistelukosketus jäljittäviin vihollisiin. Tässä taistelussa kaatui 30 venäläistä ja yksi suomalaismies haavoittui jalkaansa. Taistelun jälkeen Korhosen partio palasi takaisin omalle puolelle pitkän erämaataipaleen jälkeen ja toi haavoittuneen partiomiehen kantamalla omaan tukikohtaansa. Seuraava partiomatka samalle alueelle tehtiin jo lokakuun alussa. Tuolloin jääkärikomppanian partio eteni Ontajärveltä Vakjärvelle. Tälle partiomatkalle lähti mukaan oppaiksi 10 sissikomppanian ja rajakomppanian miestä. Partion johtajana toimi luutnantti Piironen ja tämä partiomatka tehtiin ilman taistelukosketusta viholliseen. Luutnantti Piironen siirtyi heinäkuussa 1943 14. divisioonan jääkärijoukkueen johtajaksi. Ensimmäisen partiomatkansa hän teki partionjohtajana syyskuussa ja seuraavan lokakuussa 1943. Hänen kolmas partiomatkansa suuntautuu Kuutsjärven pohjoispuolelle Vakjärvelle ja sieltä edelleen Kuutsjärvi-Onihma-huoltotielle, jossa oli tarkoitus ottaa vanki. Tämä partiomatka alkoi Ontajärveltä ja siihen osallistui 29 jääkäriä. Partio saapui sulkunimiseen kenttävartion 16. lokakuuta kello 13. Hiukan myöhemmin tukikohtaan saapui 10 miehen sissiosasto vänrikki Blumin johdolla. Molemmat partiot lähtivät kenttävartiosta kello 17.30 ja ne etenivät onnistuneesti vihollisen selustaan. Luutnantin partio eteni seuraavan päivän aikana Kuutsjärven kautta Vakjärven pohjoispuolelle ja sinne perustettiin leiri. Partion mukana olleet sissit varoittivat luutnanttia menemästä järven itärannalle, sillä siellä tiedettiin olevan suuri venäläinen kenttävartioasema. Partio aterioi lepäsi nuotiolla 17. lokakuuta iltaan saakka. Illalla kello 21 vartiomies kuuli partion tulosuunnasta kahinaa ja ilmoitti heti asiasta partiolle. Nuotiot sammutettiin ja sen jälkeen luutnantin partio jakautui kahteen osaan. Ennen partioiden eroamista sovittiin kohtaamispaikaksi kyseinen Vakjärven taukopaikka. Luutnantin partio jatkoi etenemistä Vakjärveltä koilliseen Onihma-Kuutsjärven välisen tien läheisyyteen. Tien lähellä partio pysähtyi tauolle metsään. Luutnantti sekä 7 partiomiestä lähtivät tutustumaan läheiseen huoltotiehen. Tuolloin partion tunnustelijana toimi ilmatsilainen jääkäri Onni Penttinen. Hän saapui huoltotielle aamulla kello 5 jälkeen. Nähdessään huoltotien Penttinen pysähtyi ja kertoi takana tulevalle luutnantille havaintonsa. Luutnantti Piironen kävi tutkimassa huoltotien ja miehet palasivat takaisin. Partionjohtaja kertoi ylikersantti Aaro Juutilaiselle, ettei huoltotiede saa mennä. Partio siirtyi 200 metrin päässä sijaitsevan kuusikkoon, jonne jäämme seuraamaan huoltotien liikennettä. Luutnantti, jääkäri Pulkkinen sekä korporaalit Väisänen ja Puranen lähtivät etenemään kohti väijymispaikkaa. Kun partion kärki oli lähellä korpinotkelmaa, kuului huoltotieltä askelia. Kello oli tuolloin 5.25. Aamun hämärässä partiomiehet näkivät kaksi miestä kävelemässä huoltotietä koilliseen. Luutnantti huusi miehille rukiver, jolloin huoltotiellä kävelleet miehet tarttuvat aseisiin.
Metsässä olleet jääkärit avasivat konepistolitulen miehiä kohti ja tiellä kävelleet miehet kaatuivat maahan. Luutnantti ja partiomiehet menivät katsomaan kaatuneita ja tuolloin he havaitsivat ampuneensa vahingossa Ilomantsin Kakonohossa syntyneen jääkäri Onni Penttisen sekä jaakkimalaisen ylikersantti Aaro Juutilaisen. Molemmat miehet saavat surmansa partiotovereiden tulituksessa. Luutnantti kantoi partiomiesten kanssa kaatuneet suomalaiset 100 metriä huoltotieltä pohjoiseen. Partionjohtajan käskystä kaatuneet jätettiin metsään, koska 5 miestä ei jaksanut kantaa kaatuneita takaisin kohtaamispaikalle. Luutnantti kertoi, että kaatuneet haetaan myöhemmin pois partion pääjoukon kanssa. Niinpä partio lähti kävelemään Vakjärven pohjoispuolelle sovittua kokoontumispaikkaa kohti. Sissipartion miehet olivat jo odottamassa heitä Vakjärven rannalla. Kokoontumispaikalle kuului itärannalla sijaitsevasta Korsokylästä ääniä ja luutnantti ilmoitti siinä vaiheessa miehille, kaatuneet saavat jäädä odottamaan suurempaa partiota, me palaamme nyt takaisin kenttävartioon. Partio palasi 19. lokakuuta sulku-nimiseen kenttävartioon kello 17.30. Partion matkalla tapahtuneista kaatumisista tehtiin ilmoitus tukikohdan päällikölle. Luutnantti Piirainen ilmoitti, että kaatuneet jäivät huoltotien varteen. Heidät pitäisi hakea pois myöhemmin. Tämä toive ei koskaan toteutunut, sillä Kuutsjärven ja Petralampien väliselle erämaa-alueelle tuotiin lisää venäläisiä varmistusjoukkoja. Lisäksi venäläiset olivat uudelleen perustaneet tukikohdan Kuutsjärven Kalivolahteen. Partisaanit partioivat Ontajärven itäpuolen korpialueita syksyllä ja talvella 1943-44. Penttisen ja Juutilaisen kaatumispaikan uskoisin olevan kuvaan merkityssä paikassa. Miehet jätettiin Kuutsjärvelle johtavan pistoradan huoltotien pohjoispuolelle. Partiomatkan jälkeen pidettiin kuulustelu 20. lokakuuta 1943. Ja siinä kuultavina olivat luutnantti Piironen, korporaalit Väisänen, Puranen ja Leinonen sekä jääkärit Pulkkinen, Miettinen ja Korhonen. Näiden kuulustelujen jälkeen todettiin, että korporaali Leinonen ja jääkäri Miettinen olivat erheellisesti ilmoittaneet edellä kulkeville, että tiellä kävelee 2 venäläistä. Edellä kulkeneet partiomiehet avasivat tulen huoltotiellä kävelleitä kohti varmistamatta, keitä he olivat. Luutnantti ja hänen mukana olleet partiomiehet kertovat, että ampumispaikalta oli lähimpään venäläiseen kenttävartioon matkaa noin 400 metriä, jonka vuoksi heidän piti jättää kaatuneet metsään. Kuulustelijat nimittivät tapahtunutta vahingoksi, jossa syyllisiä oli vaikea löytää. Vahinko tapahtui, kun Penttinen ja Juutilainen menivät huoltotielle kielloista huolimatta, sekä se, että ampujat eivät varmistuneet kävelijöiden kansallisuutta ennen vahingonlaukauksia. Näitä vahinkoja sattui kaikilla rintamaosilla. Vähiten onnettomuuksia tapahtui kokeneille kaukopartion miehille, vaikka he kävivät vihollisen selustassa kuukausittain. Näin olemme tutustuneet syksyn 1943 partiotapahtumaan. Seuraavalla videolla esittelen viimeisen sotavuoden 1944 tapahtumia sekä 14. divisioonan vetäytymistä Nyky-Suomen puolelle syksyllä 1944.